10 kutia enemmän kuitenkin joka tapauksessa HJK:lla. Se ei paljon paina tällä hetkellä, kun vierasjoukkue johtaa tätä ottelua 1-0 ja aikaa on parikymmentä minuuttia jäljellä. Tästä Niskalan pikkurikkeestä HJK:lle jälleen vapari. Perovuo laittaa pallon nopeasti peliin. Sorsa. Savits ei lähde tilanteeseen. Sorsalta hieno pudotus. 1-1 maalintekijänä Joel Pohjanpalo. Kyllä Sebastian Sorsan tulo kentälle. Se on tuonut HJK:n hyökkäyspeliin aivan uuden ulottuvuuden. Ja näin 17-vuotias superjuniori on tehnyt ensimmäisen Veikkausliigamaalinsa. Se on todella upea tämä Sorsan keskitys. Ulospäin kiertävä pallo ja upea hieno pusku, jossa Pohjanpalo käyttää koko kroppaansa. Saa voimaa siihen puskuun riittävästi. Peli on numeroissa 1-1. Upea maali. 72. peliminuutti. Ottelun numerot Pohjanpalon osuman jälkeen 1-1. Vielä pääsee kuitenkin väliin. HJK riistää jälleen pallon keskialueella. Savits. Savitsin syöttö sisään boksiin. Pohjanpalo! Minuutissa 2 maalia. Näin näyttää Joel Pohjanpalo, minkälainen kultakimpale hän on. Minuutissa 2 häkkiä. HJK 0-1 tappioasemasta 2-1 johtoon 17-vuotiaan Joel Pohjanpalon 2 maalilla. Pienessä tilassa operoitu hieno maalintekijän 2 upeaa maalia minuutin sisään. HJK johtaa tätä ottelua nyt ensimmäisen kerran. Pohjanpalo 2 maalia. Tähti on todella syttynyt. Nyt on paikka tehdä jo hat-trick. Mikä tarina. Edelliset maalit tuskin kuulutettu, niin lisää tulee. Nyt on putki auki. Tie auki taivasta myöden. 7-2. Pohjanpalo 1-1. 7-3. Pohjanpalo 2-1. 7-4. Pohjanpalo 3-1. Ja tässä palaavat pohjaan IFK Mariehamnin toiveet pisteestä. Nyt ei kukaan kysy enää, kuka on Pohjanpalo. Kolme peräkkäistä kosketusta palloon ja 3 maalia. Fantastista.